jossa kulttuuri etsii uusia suuntia. Merkityksellisyys syttyy kuin valo yhteisön tarinoissa ja laulussa. Palautuminen on hiljainen hetki, kun taide antaa hengähdyksen. Oppiminen taas avaa ovia kohti näkökulmien rikkautta. Vahvuudet ja voimavarat kantavat ihmistä yhteisöä. Kohtaaminen tuo lämmön, luovuus sytyttää kipinän. Innovaatio kasvaa kulttuurin maaperässä. Vaihtelu ja joustavuus antavat tilaa monenlaisille äänille. Yhteys rakentuu katseesta ja sanasta. Itseilmaisu on rohkeutta, yhteistyö sen rinnalla voimaa. Ihmisyys on